Se on valmis. Tuo tuhkaruhi pyörii vähän tuolle aaltoilemalla, kun siellä on ilmaa tuossa. Näissä siilon liikutus sylintereissä. Ja nyt varsin niin kun ne ei mää ihan piästä piähän asti, niin se ei tupsata pois sitä. Ja toisaalta sitten se liikekin on niin lyhyt, että sillä vännö se ilma niin takaisin. Ees taas siellä. Se kun jännä juttu. Siellä joustaa, niin sitten se tuohon, kun paluöljy pyörittää tuhkaruuvia, niin se siellä sitten humpaillaan. Mutta kyllä ne häviää ne ilmat. Jos ei häviää, niin pitää yrittää ilmata jotenkin sitten. Niin. Sillä lailla. Tämä oli tämmönen toimilaite soundi video, että miten siellä niinku tapahtuu. Että ruuvihan nyt ei ollut paikallaan tietysti, niin kuin näkyy äsken, että enkä minä sitä laitakaan tiellä paikalle. Tässä on joku Valmetin Valtran N-sarjalaisen. Eikö tämä ole sitä perää piästä, siis ulosoton lohkon kansi. Mutta kuitenkin nyt tuohon pitää tehdä tuommoinen upotus, tuommoinen tiivistely. Tuohon tullut joku kanava. Kanava, missä sitten ei ole tuota kumminkaan tiivistä. Tuli hieno vuort. Käympäs vähän kuolaamassa sitä. Ensi viikon maanantaina tehdä pikkuhommat. Kyllä on kylmä ja syksy, eikä niin voi perikin. Tämmönen. Eikö oo ihan? Vitsi, että on nimittäin traktorissa näköä kyllä. Ja koko vakki. Etukormo ja soviteraavat on niinku melkein hyvin, mutta tässä ei ihan osu. Ja ne käy johonkin pienempään vuortiin. Tämä pitää rakentua minun. Mut on kyllä niinku, on kyllä hieno. Omalla tavallaan joten. Ne on niin siistiä ja simppeliä nämä vuortit. Just tällä hytillä kun on. Niin kun ajattelisi, että pitäisi muolata, niin tosi helppoa niinku hiottavaa ja teepattavaa on verrattuna johon niin monen muuhun reaktori minun mielestä. Jännä miten eessä on tuo etuaksel tässä. Että tähän kun etukormojen laittaa, niin kyllä tällä jotain voi nostoakin ennen kuin perä nousee ilmaan. On niin pitkä tuo aksel väli. Tässä on uusi moottori. Tieltä ei ole ihan niin siisti. Voi. Kyllä niinku tommosena pihareaktorina, niin ai vitsi, kun olis makee peli. Oikein tyylilyyli. Siellä ajetaan ainakin 600 Valtralla. Joo, pizzat on syöty. Oli pizzalauantai. Tässä on Fiat-traktorin, vanahan Reohkan Fiatin vetovarsi. Tuosta poikki. Ihme pyyvykset nämä, kun tässä on tämmönen peltiränni hitsattu. Onko se tehty vahvemmaksi alun perin jo joskus, vai onko se tuon takia, että on saatu tuonne tuommoinen liukuva pää sitten. Mutta tässä oli vähän tapaturmainen semmonen. Itekse oli katkenut tämä siis. Mutta tämä oli viääntynyt tuosta kohtaa aika rajusti näinpä ja tuosta poikki. Rassilla ojon sitä, niin just viimeistä kertaa oli puristamassa, niin tuosta pämähti poikki. Mutta ei ole läpi asti. Eihän se tuo peltiränni vienyt, mutta tuolta on jo katkenut aikaisemmin. Siis peltiränni ei katkia. Se on nyt pakko plasmalla aikaista vielä tuosta. Tämä olisi valmis tästä. Hyvää hitsattavaa voi, nimittäin on eli vetin hyvää raattua.
Kyllä se on jännä juttu, kun on oikein hyvää raatoa, miten jouheesti ne liittyy nuo. Nuo eri palot yhteen. Kyllä ne liittyy yleensäkin jouheesti, mutta se on vielä joten niin vähän erilaista. Erilaista hitsettä on. Pitää käsiplasmalla tuosta töräyttää vähän. Semmonen kolo on siinä. Tuo voisi periaatteessa tuosta rätkiä kiinni. Kyllä tuonne ylettää tuolla semmosella pikkusen vetävällä asennolla. Vetävällä tyylillä, niin silloin se menee pohjaan asti. En aaka sen eneen. Ehkä. No en tiedä. Kyllä sen pitäisi hitsaa. No niin. Tämä teki temppu. Kyllä mä en nyt toiselta puolelle saaks ajettua vastaan. Tuo reijän reuna meinaa vaan sulle ennen aikoja. Oho, potkasin tuon kameran. Se on nyt siinä ja siinä, että onko siellä häliä kuuma. Ehkäpä se kestää sitä yhden kerran. Se voisi olla viimeinen kerros. Tälle puolelle.
Nyt voi taksimiehelle soittaa, että teidän taksinen vetovarsi on korjattu. Tämä on se toinen puoli, mitä äsken. Tuohon oli ajanut herra itse semmoisen koloon. Se oli meidän aina itse ruveta tätä hitsaamaan, mutta ei sitten ollut, ei ollut sitten ollutkaan kai taksissa tota hitsikone mukana. Joo. Ei se reikä mennyt umpeen, vaikka tuolle huolimattomasti rätkin tuota. Ei tarvii edes viilata tuota reikää. Se on siinä. Antaa jäähtyä rahassa. Eipä se ole vetteen upottu. Tästä soitin asiakkaalle tänään, että mitenkä tehdään, milloinko ruvetaan. Niin sovittiin, että tehdään nyt viikko. Ja niin kuin pitää tehdäkin. Viikko näitä hommia. Minä tiedän tiellä näitä omia ja häätekköön näitä puintijuttuja ja rehuokki on kai tekemätä vielä pikkusen. Niin. Katsotaan ensi viikon loppuna, siis viikon piästä, että miten se on seuraavan viikon kelit. Että ryhdytään sitten puuhaan. Kun toimeen tartutaan. Semmoinen jakso oli, mutta oliko se reenikainen vai tankki tää? Sitten tartutaan toimeen. Mutta tämä saa olla tässä. Vaikka sen aikaa en ainakaan ulos vie. Pitää koota vähän niin kuin nippuun tuota juttua ja panna jonnekin reunempaan viikoksi.